Kaikki alkoi sieltä Espanjan auringon alta, kun meidän ensimmäinen resku oli 6 kuukautta. Espanjan rannikon alueella on tietenkin tosi kuuma kesä siinä. Siellä on erilaista ääntä ja mekkalaa ja iloa, erilaista pörinää, mutta että myöskin aivan äärettömän kaunista ja ihanaa hiljaisuutta ja kauniita auringon nousuja ja laskuja. Ja talven aikaan sitten myöskin hyvin paljon sateita tai rakeita. Meidän ensimmäinen reskue ei ensin oikein ymmärtänyt ruohikon merkitystä. Hän tosi usein meni tekemään asfaltille tarpeensa. Että hän meni haistelemaan vähän nurmikolle, että onpa kiva, ja sitten palasi aina asfaltille tekemään kaikki tarpeet. Me annettiin hänen tutkia ihan rauhassa sitä nurmikkoa, mikä sitten oli aivan äärettömän ihana juttu sille lopuksi. Ja tajuttiin, että täytyy vaan mennä sitten aina suihkun kautta, mutta annettiin hänen tutustua ja innostua erilaisista asioista siinä ensimmäisten vuosien aikana. Ja onneksi hän myöskin tykkäsi niistä suihkuista ja ihastui sitten siihen hiusten kuivaajaankin, niin saatiin toi paksu turkki aina puhdistettua. Tämmöiset hepuliympyrät oli sille tosi tyypillisiä, se ei koskaan lähtenyt sen pitemmälle. Se kiintyi meihin tosi nopeasti ja pysyi tosi lähellä. Ja mitkään sääolosuhteet ei lopulta haitannut sitä ollenkaan. Hyvä. Silloin kun oli tosi kuuma, niin me yritettiin etsiä semmoisia paikkoja, missä sitä asfalttia olisi mahdollisimman vähän. Ja nämä ihanat maisemat oli siinä meidän takapihalla. Se asfaltti kuumeni niin paljon, että se olisi ollut tosi tuskallista tassuille. Me pyrittiin löytämään tämmöisiä vähän viileämpiä paikkoja, varjoalueita ja semmoista, missä oli enemmän sitä luontoa. Kuumina kesäpäivinä yritettiin myöskin saada aktivoitua sitä sisällä jollain tavalla, että saatiin sitä energiaa pois. Ja se ihastui näihin erilaisiin palloihin ja varsinkin tennispalloihin erityisen paljon. Ja se pystyi niillä viihdyttämään itteensä yllättävän pitkään. Mutta kesäaikaan piti keksiä erilaisia asioita, että sai sitä energiaa purettua ja miten viilentyä eri tavoin. Niin siihen löydettiin erilaisia keinoja. Ja koska Espanjassa on kulttuuri niin erilainen, niin siellä oli paljon ääntä ja pörinää myöskin ympärillä. Toisinaan meidän lenkit keskeytyikin sitten erilaisin tavoin. Mutta näitä sitten vaan ihmeteltiin ja hän ei tuntunut pelkäävän kyllä yhtään mitään. Erilaista pärinää siellä oli, mutta että hän aina ihmetteli ja tutkaili ja oli hirveän kiinnostunut erilaisista asioista eikä ollut minkäänlaisia pelkotiloja ja myöskin kavereita sai yllättävän nopeasti ja tämä pentu oli meillä sitten pitkän viikonlopun, jotta hänen äitinsä sai pikkasen taukoa siitä pentuenergiasta ja ajateltiin, että olisi hyvä kompo, että he saa molemmat sitten purettua sitä energiaa leikkimällä. Tämmöiset hippaleikit oli meidän reskuen jotenkin lemppareita. Silloin kun hän oli nuorempi, niin tuntui, että kukaan ei saanut sitä koskaan oikeasti kiinni, jos ei se itse halunnut. Mutta sitä helpotti se, että tiedettiin, että hän oli niin kiintynyt meihin, että hän ei koskaan mennyt pidemmälle. Että se sitten ennemmin ahdistui siitä, että jos se huomasi, että ei ollutkaan enää vaikka ihmisiä siinä hänen ympärillään. Mutta leikit jatku ulkona ja leikit jatku sisällä ja oli ihanaa, että pystyi molemmat sitten kuumina päivinä leikittämään toinen toisiaan ja myöskin sillä tavalla purkamaan sitä energiaa. Sieltä rannikolta löytyi myöskin meidän ekalle reskuelle Pestis, kenen kanssa sitä leikkiä sitten kyllä jatkuu useamman kerran päivästä. Ja tehtiin erilaisia retkiä ja he sai tutkia toistensa kanssa erilaisia asioita ja niitä leikkejä kyllä sitten leikittiin monta kertaa päivässä ja tuntui, että se oli molemmille semmoinen parhain asia aina sen päivän aikana, kun sai viileässä asunnossa leikkiä toistensa kanssa. He löysi myöskin ulkona nopeasti yhteisen sävelen ja heitä oli helppo lenkityttää, kun he käveli niin tiiviisti toistensa kanssa, kunnes päästiin ehkä johonkin isompaan koirapuistoon sitten leikkimään. Ja Pestis oli meillä sen verran pitkään, että tehtiin yhdessä myöskin erilaisia koulutusharjoituksia.
Ja sitten olikin meidän aika lähteä takaisin Suomeen ja tuntui, että mä jännitin ehkä tätä lentoa kaikista koviten, koska hän joutui sinne Ruumaan. Ja Suomessa oli sitten erilainen luonto vastassa, oli kevätaikaa ja siellä oli sitten pihamaalla erilaisia eläimiä, mitkä tuli tutuksi ja pikkuhiljaa alettiin sitten tutustumaan siihen, että mitä kaikkea siinä ympäristössä on. Mutta tämä meidän eka reskua oli kyllä aina semmoinen, että mikään ei tuntunut häntä pelottavan, että hän oli aina hirveän kiinnostunut kaikesta ja ajatteli ehkä, että kaikki oli hänen uusia leikkikavereita ja piti ehkä sen puolesta vähän toppuutella. Onko lämmin? Ensimmäinen Suomen kesä oli yllättävän lämmin ja sitten kun löytyi nämä vesistöt, niin mä tajusin, että nyt täytyy pidempää hihnaa hommata äkkiä, että hän tykästyi ihan hirveästi näihin järviin ja ensisijaisesti siihen, että hän pystyi vähän läiskyttelemään ja kahlailemaan siinä, niin se tuotti hänelle suurinta iloa kesäaikaa. No hieno on. Sitten kun tuli syksyn sateet, niin piti ostaa oikein kunnon kurapukua, koska se oli aikamoista pesua ja föönausta, että saatiin se paksu turkki taas sitten kuivumaan. Niin tämä auttoi ihan suunnattoman paljon semmoisina päivinä, kun sitä vettä vaan tuli kaatamalla ja päivästä toiseen ja viikonkin putkeen. Niin. Mutta hän ei tuntunut oikein välittävän siitäkään, että kaikki oli aina kivaa ja sitten mentiin sillä, mikä päälle laitettiin. Me jouduttiin Suomeen tullessa ostamaan kaiken näköistä lisävarustetta, mitä meillä ei Espanjassa koskaan ollut, varsinkin kun nuo kaikki sateet ja lumet tuli, koska esimerkiksi lumen kohdalla niin tämmöinen pieni lumi ja pieni pakkanen häntä ei haitannut. Ja tämä ensilumi ei häirinnyt häntä millään tavalla, mutta ne kovat pakkaset aiheutti sitten sen, että ne anturat alkoi jäätymään. Eli hän nosteli niitä tassuja vuoron perään 100 metrin välein, niin sitä lenkistä ei oikein meinannut tulla mitään. Niin ne talvikuukaudetkin meni sitten tosi kivasti niiden tossujen kanssa, että toi turkki on sen verran paksu, että siihen ei tarvinnut mitään takkia tai muuta lisävarustetta. Mutta musta tuntuu, että hän nauttii kyllä eniten siitä Suomen kesästä, Suomen luonnosta ja varsinkin noista erilaisista metsäpoluista. Kaikki, mitä me tehdään siinä meidän omalla pihalla, on hänelle erityisen mieleistä ja hän tykkää siinä pureskella omia puruluita tai sitten vaan hengalla ja makoilla siinä auringossa. Se on jännä, että hän valitsee ensimmäisenä aina sen kuumimman aurinkopaikan. En tiedä, johtuuko sitten siitä Espanjan ilmastosta, että onko se hänelle sitten tutumpi, vaikka varjo olisi siinä ihan lähistöllä. Niin kuumin paikka on se parhain, kunnes hänelle tulee erityisen kuuma ja sitten hän vaihtaa varjoon tai sisälle. Mutta hänestä kasvoi kyllä aivan äärettömän kiltti, kaikkia rakastava ja hän nauttii siitä, että hän saa olla menossa mukana ja sitten hän nauttii siitä, että hän saa pötkötellä meidän lähellä ja jotenkin kun mä mietin, että hän olisi jäänyt sinne tarhalle sen takia jo pelkän värinsä puolesta, sillä olisi ollut hankaluuksia saada kotia, koska Espanjassa on myöskin semmoista taikauskoisuutta mustia eläimiä kohtaan, niin tuntuu välillä pahalta, kun miettii sitä, että hän olisi jäänyt varmaan sinne tarhalle tosi pitkäksi aikaa tai voi olla, että ei olisi löytänyt kotia ollenkaan. On ihana nähdä ja seurata, että minkälaisista asioista hän tykkää ja miten hän saa kokea erilaisia asioita ja miten me ollaan saatu kokea hänen kanssaan kaikkea uutta. Ja vaikka hän on tällä hetkellä 9V, niin huomaa, että sitä energiaa edelleen on siellä ja kaikki on edelleen tosi kivaa ja hauskaa ja hän tykkää leikkikavereista ja tykkää erilaisista peleistä ja innostuu tosi nopeasti kaikesta. Me ollaan ostettu uusia pelejä ja vaikeampia pelejä tässä vuosien varrella ja hän edelleen innostuu tutkimaan niitä ja nämä pallot on myöskin yksi parhaimmista, mutta ehkä nopeimmista sitten tällä hetkellä ratkoo, että siinä ei monta sekuntia mene, kun hän sieltä pyörittää ne kaikki pois, mutta että se innokkuus
siitä, että on erilaisia leluja, niin on hänelle hirveän mielekästä. Tällä hetkellä me odotellaan edelleen meidän toista reskueta. Hän on tulossa sieltä reilun kuukauden päästä ja sitten onkin toisenlaisia hetkiä tiedossa. Mä veikkaan, että siinä menee jonkun aikaa, että meidän ensimmäinen tottuu siihen, että taas on toinen koira talossa, mutta hän on niin hirveän vieraanvarainen ja kiltti, että mä uskon, että kaikki menee sen suhteen hyvin. Ja kun tietää, että hän tykkää aina leikkiä muiden koirien kanssa, niin mä uskon, että pikkuhiljaa ajan kanssa hän alkaa leikittämään sitä meidän toista reskuikoiraa. Niin sitä odotellaan kovasti ja ollaan tehty muutamia valmisteluja jo hänen tulonsa varten. Niistä on tuossa aikaisemmissa videoissa pikkasen ja lisää varmasti tulossa. Ja sitten kun hän kotiutuu, niin teen siitä sitten vielä vähän lisävideoa ja katsotaan, miten hän sitten kotiutuu omaan tahtiin. Mutta varmasti tosi väsyneenä sieltä Romaniasta, kun bussikuljetus tulee ja yli 30 tunnin matka on ollut sitten takana, niin ihan varmasti haluaa levätä ja olla rauhassa pidemmän aikaa, niin mennään hänen ehdoillaan sitten ja täytyy pitää heidät erillään myöskin siinä jonkin aikaa, että saavat molemmat vähän tottua siihen tilanteeseen ja rentoutua ja totutella siihen, että on nyt vähän uudenlainen elämä tulossa.